teillähän sitä ollaan Oulun Salossa. Elikkä JS Automotolla. Aatoliikkeellä on tuo asia. Siellähän minä olen käynyt aina aatoja vaihtamassa. Volvo hajin tieltä ja tänne se minun Volvo jääpi. Nyt sitten jääpi tuo emänän tuo Opelikki tuli tänne. Tänne, että tieltä ne löytää sitten, että jos haluaa Volvon tai Opelin ostaa. Mutta Volvo on hyvä aato. Vaihdanpahan vuonna nyt sitten tuossa, kun tuota, tuli miel haluaa vaihtaa aato, niin silloinhan se aato vaihdetta. Ja hyvää palvelua on teillä tässä aatoliikkeestä. Minä laitan tähän pätkään, sitten laitan tämän perään vähän ilmakuvun, niin näistä ilmasta käsin sitten, että paljonko teillä on aatoja pihassa. Teillä on aika paljon. Ja mikäs aato mulle tullo, niin Pösö. 607. 607. Tämä on ihan henkilömalli. Henkilömalli, että meikäläinen pärjää henkilömallilla, että ei tarvi farmari olla, että minä saan peräkonttia niin. Ja mennessähän mulla suuri osa vehkeistä kulkuu, että niitä ei tarvi aattoon tuntia. Talvella ahki on sopii tuonne, niin ei siinä ole ongelmat. Ja tämähän on bensa 2,2 litra bensakonnella. Automaatti, ihan siisti olone vehe. Sisältä ja ulukkokin. Sillä sitä sitten paadella menemme. Näin nikkästi. Mutta tiellä on tota aaton paljon, jotta on kyllä tiellä on varaa valita, että minkälaisen aaton sitten laittaa. Mutta katsottapas sitten vielä sitä ilmakuvua tuohon, niin nähdään vähän ilmasta käsin tätä paikkoa, minkälainen on. Näin, kohta lähdetään sitten Pösöllä hurruttelemaan kiuruveen. Joo, tässäpä näkyy sitten ilmasta käsin tämä JS Auto, mutta jo niin kuin näkyy, niin siellä on muutama auto. Vaihtoauto on, siellähän näkyy minun Volvokki tuolla automyyntimisen lukku, niin siellä eessä näkyy polvia, siellähän minäkin näen ja sitten paikan omistajat näkyy siinä ja siinä näkyy muuten Safirakki. Tämmönen paikka tämä on Oulun Salossa ja tuota, asiakaspalvelu on aina ollut viimeisen pielen, että suosittelen jos autokaupolle niin haluaa, niin tiellä sitten Oulun Salossa käpäästä ja näin nikkästi.